mä päätin tehdä elämäni ensimmäisen unboxing-videon. Ja tänään me unboxataan Nokian Ringo matkapuhelin vuodelta 1997, eli 29 vuoden takaa. Ringo julkaistiin vuonna 1995 ja niiden myynti loppui sitten vuosituhannen vaihteen tietämillä. Ringo oli matkapuhelinkonsepti, joka käytti NMT900 verkkona. Se oli hyvin yksinkertainen, kauniiksi suunniteltu ja sen yksi ominaisuus oli se, että jokaisessa puhelimessa on liittymä itsessään valmiina mukana. Tässä on Telen liittymä, tämä on Nokian ja Telen yhteistuotos. Ja täällä paketin päädyssä on sitten kerrottu, mikä tämän puhelinyksilön puhelinnumero on. Eli ajatus oli se, että sä käyt tämmöisen paketin ostamassa kaupasta, lataat sähkön sisään, otat puhelimen käyttöön ja sulla on hyvin yksinkertainen, helposti käytettävä matkapuhelin, jolla sä voit soittaa puheluita ja vastaanottaa niitä. Paljon muuta Ringolla ei voinutkaan tehdä, mutta se oli nimenomaan puhelin. Sitä myytiin myös 3 eri värissä, sinisenä, punaisena ja iloisen keltaisena. Ja mun Ringo vuonna 1997 oli sininen. Itse laite näyttää tältä. Se on tommonen aika iso mötikkä. Siinä on huomattava antenni, paksuuttakin useamman sentin verran, mutta näyttö on hyvin pieni ja näppäimistö melko yksinkertainen. Palataan siihen kohta lisää, miten se toimii. Sitten myyntipakkauksessa on teline. Ajatus on se, että mä voin laittaa puhelimen tuohon telineeseen. Ja sitten löytyy tietysti laturi. Ja siihen aikaan puhelimet ei tullut valmiiksi ladattuina, vaan ne piti aina itse ladata käyttökuntoon. Joten tehdäänpäs nyt sitten se, että pistetään meidän luuri laturiin ja tonne latautumaan pieneksi hetkeksi. Sillä välin kun puhelin latautuu, niin katsotaan mitä muuta täältä laatikosta löytyy. Koska tosiaan oli laite, jossa oli liittymä itsessään vakiona, niin täällä on Telen matkaviestinverkkojen toimitusehdot. Sitten täältä löytyy käyttöohje. On sama på svenska. Ja käyttöohjekin on tämmönen nuorekas, yksinkertaisen, selkeän näköinen paperi, jossa esitellään, miten se laite toimii. Ja näyttääpä täältä löytyvä sitten vielä täsmälliset selitykset kaikille toiminnoille ja muutamia lisälaitteita, kantolaukkuja, vyöklipsiä, pikalaturi ja autolaturi. Ja viimeisenä meidän pakkauksesta löytyy kuitti, joka sanoo, että vuonna 1997 tämä puhelin on maksanut 1100 markkaa. Jos muutetaan se ostovoimassaan nykyrahaksi, niin se olisi noin 330 euroa. Tässä tämä Ringo on ja niin kuin näette, niin siellä se latailee edelleen menemään. Käynnistetään laite. Se kertoo oman numeronsa ja on sen jälkeen käyttö valmiina. Siinä lukee tele ja jotain signaalia se vielä tuntuu löytävän, vaikka NMT900-verkko kaadettiin jo vuonna 2001. Varmaan ne taajuudet on jossain muussa käytössä nykyään ja se niitä havaitsee, mutta ei tällä soittaa voi oikeasti. Mutta jos tällä voisi soittaa, niin me näpytetään numero. Ja painetaan vihreätä nappia ja se soittaa. Ja kun mä painan punaista luuria, niin puhelu katkee. Yksinkertaista ja selkeää. Tuttua nokialaista jo silloin. Tässä laitteessa on 10 muistipaikkaa numeroille, 3 soittoääntä ja 3 soittoäänen äänenvoimakkuutta. Mitään valikoita tässä ei ole, millä ne vois valita, vaan kaikki toiminnot tehdään vähän niin kuin ulkomuistista. Jos mä haluan tallentaa numeron muistipaikkaan 1, niin mä kirjoitan tähti, muistipaikan numero, tähti, sen puhelinnumeron, jonka mä haluan tallentaa, ruutu ja tähti.
Ei se mitään kuitannut, että se sinne on tallentunut, mutta jos mä nyt painan pitkään numeroa 1, niin se soittaa siihen numeroon, jonka mä sinne tallensin. Äänen voimakkuutta ja soittoääniä valikoidaan niin, että 3 eri soittoääntä on numeroissa 4, 5 ja 6 ja äänen voimakkuudet numeroissa 1, 2 ja 3. Eli jos mä haluan käydä nämä soittoäänet läpi, niin mä painan tuosta ympyränappia ja 4. 5 takaa löytyy. Ja 6 takaa vanha tuttu Nokia-tune. Ja jos mä haluan sen vähän hiljaisemmalle ton soittoäänen, niin hiljaisin, keskimmäinen, voimakkain laitetaan hiljaisimmalle. Siinä se Nokia Ringo on. Mitään muuta se ei osaakaan tehdä. Sillä voi soittaa, sillä voi vastaanottaa puheluita. Se muistaa 10 numeroa, joihin voi helposti soittaa. Tekstiviestejä se ei osaa, matopeliä siinä ei ole, mitään muutakaan extraa siinä ei ole. Siihen aikaan GSM-teknologia oli jo olemassa, käytössä ja ajamassa itse asiassa NMT 900-verkon ohi, joten Ringo oli tämmöinen hyvin simppeli peruspuhelin nuorelle ensimmäiseksi matkapuhelimeksi. Ja sellaisena tämä toimi hyvin.